Pojat menossa ottaa juoksuja. Kattoo. Mä teinkin tällä. Pojat menossa ottaa juoksuja. Kaljaa vaan spurmuille. Kato nyt minkälainen kääpiö. Eikö siis hyypiä? Tsekkaa tota jäbää. Kato paskat. Ei, mene nyt sinne kauppaan. Kyllä. Sale menee, ne kierrä. Ei joo. Joo. Siitä se menee. Sit se ottaa oikeesti. Eihän, se ottaa juoksu, se ottaa röökijuoksut. Tän mä haluun nähdä. Se ottaa röökijuoksut. Mennään lähemmäs. Juu, tuu. Eihän, YouTube-materiaalia. Tuohon nurkalle. Joo, mä kuvan siitä, kun se ottaa se. Joo, ottaa röökijuoksut. Tänne. Ärsyttää paljon röökiä. Vittu, toivottavasti se kone toimis. Mä haluan YouTubeen tähän. Älä vittu. Tyhmä jätkä vittu. Mä haluan nähdä. Tuliks? Tuli. Nyt se lähtee. Ei ota enää kaljaa. Se ottaa toskin ja röökiä. Ei otakaan. Sieltä lähti tupakka-aski. Ärrälle. Pysäytetään